Haijaa, haijaa ja tervetuloa kaikki. Täällä on Iskellä taas vähän teknillisiä ongelmia. No niinpä. Tervetuloa. Ai ai ai, mitäs kaikille kuuluu sinne sunnuntai-päivään, isänpäivään? Isänpäivän kunniaksi meidän Iskellä ongelmia. Oh, shut the fuck up. Joo, koetapa katsoa noin sun ääneasetukset, että tota... Mä en vaan ymmärrä, miksei in-game toimi. En mä tiiä. Vai oli, oota, mun pitää tarkistaa vielä, että oliks mulla joku pustutolkki päällä se. Elää laita pustutolkkii, that's bad. That's bad for you, okay. Siellä tulee Iskelle tota onnitteluja. Et kerinyt droppaa, oh no. Hei Sorano, kiitoksia kiitos, muuten sulle kiitos, vielä. Kiitos matukka. Kiitos kaikille, että ootte paikalla. No niin. Oltaispa mekin. Ai saatana. Oho. Huhhuh. Tota, joo. Nyt pitää mietis sä sitä, niin mä mietin nyt, miten mä lisäsin taas nämä kaikki tavarat. Mä mietisin jo. Aha, mä tuun Oota. Nyt sä kuul... Noniin, mä pistin itteni pois Discordista. Fasmaa! Jäijä! Jäijä! No, kuuluks mä? Dädipäivä. Kyllä kuulut, kiitos, hei. Noniin. Siellä oli pustutalk päällä. No, ylläri. Mene no, nyt alta niin. Pois, mä en näe mitään. Lalalalalalala. Videokamera, fotokameraa tarvii. Ostappa sääkin juttuja ja... En mä osaa, mitä se tehdään? En mäkään osaa. Katsotaan. Soppi. Tää menee vahvasti. Soppi. Tota, videokameraa tarvitsee. Rahaa on. Tota... Sitten kun muistas vielä, mitä mulla oli tossa. Tommosia tarvitsee. Ehkä. No mä luotan, että sä ostat kaikki. Katotaas tota... Tuukko nää pois siitä eestä? Oh. Ootas nyt. Au! Miks nää kaikki on harmaalla? Isäpäivä kakku jääkaapis kuumottelemassa. Yksi katona vois mennä hieman maista. Mikäs kakku siellä on? Ai ai ai, ei se mitään. Näkee aina jälkeenpäin kyllä. Täältä puuttuu niinku kaikki. Joo, miksi noin harmaa? Fotokamera, video, mä en tiedä. Osaaks joku sanoa joku fiksumpi? Tästä on tehty jotenkin niinku niin älytön. Mulla menee kaikki rahat tässä, mä varmaan delaan. Vittu, mä en muistanut lisätä niitä. Ei! Add. Okei, okay, paljon siitä nyt puuttuu. Hetkonen, täytyy saa kaikki. Motion sensor, blablablab, salt sanity smutke. Mutke. Tiedoks noitakaan? Sanity pills, ostiks mä niitä jo, en mä tiiä. Tommonen vaikka tosta noin ohi mennä ja sit tota tommosia tarvii ja mulla menee kaikki rahat tähän. En mä muistanut taas ennä, että miksi tää on tällanen. Oh, hei, joku äitin tekemä kakku, okei. Okay. Joo, eikä tätä tarvii viettääkään sen kummemmin, jos semmonen on lisään. Ei se ostaminen niitä lisää inventaria, I know bro. Oottakaa nyt, me päästään peliin, että mä edes kuolen. Nää numeroista mun... Mä ostan täällä nyt kaikkea ihan mielivaltaisesti. Matukka, hei. Älä laita tällaista. Te painaa add-nappia. Juu, niin täytyy. Tota... Mä en tiedä, tarvitaan me glowsta, me ollaan koskaan käytetty. Head-mounted-kamera. No nyt mä lisäilin sinne kaikkea mahdollista. Onks siellä tota... Jesus, fuck. Tota... Toi... Ei, kun se piti addää. Vaisti sun Hardman. No mä addailin sinne jo kaikkea mahdollista. Nyt se pitäis olla siis tota noinas... Kaks headmounted kameraa. No glowstick ei oo, mä en tiedä tarvitaan me niitä edes, mutta... No ei me käytetä niitikin. Niin. No mennään tällä ja katsotaas mitä puuttuu. Yleensä ne huomaa siinä vaiheessa, kun on siellä mapissa ja sit siinä on joku tehtävä. Mitä... Niin näet siitä numerosta montako omille, ei tuo pelkkä add lisää. Niin joo. Katsotaan mitä käy. Otetaaks joku helppo tähän? Joo, ota vaan. Kerrankin hepan pakko olla yksin talolla. I don't think so.
really don't think so. Tanglewood Professional. Se on erittäin hämmentävä kyllä. Mä en tiedä, miksi ne muutti ton, kun toi oli ihan oikeesti ihan toimiva. Oota, mä ready up. Oh, huomenna käydä kaupassa, vaikka se on kyllä varmaan tuskaa. No, joo. Kumpi on lihamuurina? Minä? Mä syöksyn niitten syliin, muistakaa tää. Sä teet loadoutin, eli ostoskorin, ja sit add, eli lisäät ne käyttöä, mitä oot valinnut loadouttiin. Motion sensor, salt, ghost event. Motion lation lation. Kevin Bailey. Kevin Bacon. Kevin Bacon. Bacon. Oispa bacon. Oispa bacon. Oh, I need some bacon and eggs. Mistä se on? Ai Jesus, Juhani, tervetuloa Juhani. Älä heti pelää sitä mulle. Mitä mä otan lämpömittarin lisäksi? Mulla on Enfia-kirja. Get a ghost, walk through salt, detect the cross present with the motion sensor. We need a motion sensor. Let's go! Lehmät. No vettä toivottavasti ei oo tulessa, mut mennään silti. Aaaaaa, twinkaa. Haloja. Mikä tän nimi on? Are you here? Kevin Bacon. Are you near? Kevin Bailey. Baileys. Do you drink Baileys? Kuuluuks toi iskä muuten tarpeeksi hyvin teille sinne? Is this your room? Kevin Bailey, oletko täällä? Anna is merkki. Luu löyty. Ei mulla kamera. Luu on autotallissa, muistetaan. Ehkä. Is this your room? Haittaaks jos kriippaa nyt jo? Kevin Bailey. Oletko sä täällä? Joka säällä? Is this your room? Oppaa! Se on kuitenkin tällä kellarissa, saatana paskia. Kevin Bailey! Anna merkki! Hyvin vittu, mä katsoin mikä se oli, se olikin joku ötökkä ansa, mikä tuli naamalle. Ai saatana! Mä pahoittelen sit jo etukäteen, jos mä yskittää tää mun ääni lähtee, koska that just might happen. Sitä paitsi mun hiirimatto on hirveen huonosti. Is this your room? Terve! Moi. Mä fiksaan sitä samalla kuin Kevin Bailey's. Kevin Bacon. I need about 3 feet. Oi 350, hei! Are you close? Ah, mä saanut vielä edes 350. Kakun kimppu, noni. Holy shit, fuck! Se oli eventti. Missä lähti? Hän oli... Se lähti tästä keittiössä. Mä katsoin chattiin. Oottako, mä katon chattiin uudestaan. Oispa Bailey's. Hyi! Is this your room? Mulla on tullut kuule tota nuoruudessa yliannostus kyseistä valmistetta, niin ei pysty. Ei mitään tommosia kermalikööreitä pysty kyllä. Kevin Bailey, muistakaa laittaa valot päälle, ettei mene sanitiin. Ai niin joo, onks meillä edes... Näin me näin. Fusee. Kurpitsapääpöö, saatana. Kurpitsapääpöö! Tervetuloa kurpitsa! Täällä ollaan. Oliko se nyt tästäkö se lähti? No tästä se nyt halus. Tästä se nyt halus. Lämpö ei nyt sano mitään. I leave this fucker here. Ei sano Enfikään I leave this fucker here. Bye. Nyt se varmaan alkaa hunttaa, kun mä oon täällä yksin. Otetaas toi bye mukaan tosta. No, älä vittu viitti tehdä tollattiin. Nyt meillä on lennu. Siis vasta nyt tänä vuonna... Sä et oo kerkinyt siis tota. Kyllästyviä niin. Ei mitä kurpitsan päivään kuuluu. Haijaa! Ghost eventti, saltti ja liikennetunnistin. Ite enemmän sitä duulia. Sekin on ihan kauheeta. Ei ole lämpöä tällä hetkellä, mutta päässä huimaa raskas. Sulla nyt huilailet sitten. Muistat juoda vettä tarpeeksi, ei Baileysi, eikä duulisi. Tuli nopsaläpsi daddy poskille näihin valmistautu hunttiin. Näin, nice. Aina voi läpsiä vähän daddy. Läpsitkö sä nuoruudessa? Mä olin just kysymässä, että kumman pään poskille sä mua haluat läpsiä. Joo. Kyllä me kaikki tietää vastaus tohon. Yes. Slap those cheeks. Me ei tarvi sanoa sitä ääneen. Toivottavasti tää riittää. Toivottavasti on tää alue. Oh joo. Oho. Häh? David Bailey's. Ei ku, mikä Kevin Bailey's. Bailey's. Mikä tää oli? Kevin Bailey! Se availee ovia jossa.
Alemmat on paremmat, no. Sehän sopii. Ei, ei, älkää sitä striimatko sitten. Kevin Bailey. Kevin. Kevin Bailey. Bevin Kaley. Kevin Bailey. Vittuko höngit siinä? Se hönkii mun päälle. Se menee, joo, hyvä. Kevin Bailey hönkäs mun korvaan. Miksei se nyt tee mitään? Oh. Onks kameroit nyt jossain? Kevin Bailey. Mä toi yhden. Aha. Tota, haetaas lisää rekvisiittaa. Joo. Me nyt oletamme, että se on tuolla. No, oletetaan, että se on siellä, katsotaan. Siellä se ainakin... Siellä se ainakin hönkii ja kaikkea. Mä en siis nähnyt, missä se lähti, kun mä katsoin chattiin just silloin. Vie sinne tota lisää kameraa. Dotsii. Toistaiseksi ei näy yhtään mitään. Mitä muuten toi Sanity sanoo? Ei tässä mitään. Ei. Tulee paha actionia sitten vaan, kun Sanityt laskee. Ja... Mitä helvetti? Miksi mulla on kaksi? Häh? Vitsi. Mitä lämpötila? Onks sulla lämpötilaa? En tiedä siis. Se on tää pöydän. Sanooks se mitään jännää? Ainakaan höyrynyt hengitys vielä. Vittu! Iskä hei! Vittu, jos se nyt kuolee, niin sit me kyllä kuollaan molemmat. Oh, ei oo sä niitis mitään vikaa vielä. Ei ole. Huono lihamuuri olen. Ai saatana. Näillä päivinä toivois, että ois kumppani, joka kävis kaupassa mun puolella. Joo, mä uskon. Kohtaan... Joo, niin on. Onks sä hengis vielä? Tulehan ulos sieltä. Otetaan pilsut. No ei, tulee ulos. Noni. Jesus. Ei se kyllä tuolta keittiöstä lähtenyt. No voi Venäjä. Mistä se sit lähtee? Ei se kuollu, ei se kuollu nyt vielä, katsotaan. Mä unohdin taas laittaa äänestyksen, mutta aina voi äänestää nyt sitten sinne chattiin, että kumpi kuolee ensin, kumpi kuolee ensin. Ai ai ai. Joo, ei, ei kyllä lähtenyt. Missä lähti? No en minä tiiä. En minä tiiä. David Bailey. Näkyyks hiukkasi? Lähtikö se täältä sitten? David Bailey. Täällä on kato se luu. Piiloon. Ha? Mä juoksin tänne piiloon. No onko se kellaris sitten? Ei. Näkeeks kukaan mitään? David Bailey. Mun mielestä lähti siitä availi ovi tai jostain. Onko se sit jostain huoneesta? David Bailey. Täällä ainakaan näy. Ui saatana, mä tukka lopeta. Heti. David Bailey. David. Is this your room? Are you here? Hakekaa se luu. No ei me kerro. Are you far? No, ei meillä taida olla kameraa. Ei, kun... Are you ei. Wherever you are? Near far. Eh. Wherever you are. David Bailey. Ha? Laitetaan beatboxin tuon keittiön. Mikä on haamuone? Ei, ei tiiä, ei tiiä. Iskä kuolee, kun hepa ei uskalla. Pikku hyppi paljon. Hyvinkin nopeasti. Mm. Joo, kiitos, kiitos. Kiitos katsojat, kiitos. Rakkaat katsojat. Mut mistä?
mistä se lähti? Täältäkö se lähti? Täältäkö se sitten lähti? Se tuli aika pitkältä, siis mä kerkisin karkuun ja sit se löysi mut tuolta piilosta. Aha. Ei me sit oltu ihan pikkasen pielessä. Perse. Persikka. Viedään iskälle isänpäivälahja. Oh god! Joppa! Se muuten droppaa aika nopeaan tota... Nois sääniitit. Mun oltiin kyllä pimeässä, en mä tiiä. Oho, väärä. Eikö se tullut sua vastaan ja pääsit... Mä en nähnyt. Tai sit mä oon sokee. Voi olla, että mä oon sokee. Kannattaa mennä mieluummin kaappiin. Jo, olisin mennyt, mut mä jänistin ja jäin oven taakse, koska mä ajattelin, että mä en kerkii, mut oisin kerinyt siis kaappiin. Saako rahaa? Miksi ei alertti toimi? Mikä alertti sun? Minkä sä laitoit? What is happening? Vai oliko se nyt joku time-outillinen alertti? Alo? Tiputtiks jotain? Kun ei näe mitään. Hittolainen. Creepy kirssi. Joo, mun täytyy katsoa sit tota... jossain vaiheessa, miten se tulloo takaisin, se kakkamäärä. Rahat lähti, tai siis kakat lähti, mutta ei tullut Creepy Kidsiin. Erikoista. Ja nyt jos säkkikää paikalla, et vois laittaa heti nä. No niin, iskä. It's up to you. I die. Tulee vielä yhtään... tota noita... johtolankaa. Ei ookaan. Se näytti pakkasta heti sen... eventin jälkeen, mutta tota, ei se kyllä, sitähän ei lasketa. Ja siis päädyin nyt tuohon huoneeseen sen takia, koska se hengaili siinä ja sitten siellä oli kylmen pää. Missä se on? Joo. Niin, mut jos kakkaa meni, kato, niin kakkaa pystyy palauttaa kyllä. Oppai. Pitäis toimii kyllä äänet, mä en tiedä mikä siinä on sitten. Pois. Mitä sanoit syönees? Noin kuukauden ja kumppanilla on 2 vuotta. Pelitunnit 40 tai 42? Okei. Mitä se teki tuon? Mun meni nyt ihan ohi. Katsotaan. Tässä meneekin sit hetki, kun tää selvittää. Oikeesti, okei. Tää on ihan varmaan väärä huone. Mun täytyy säkiltä kysyä, kun tota säkki, ihan varmaan väärä säkki on palautellut kakkoja. Mä en oo palautellut, kun ei koskaan tullut tota... Ei hirveästi oo tullut noit hukkakakkoja. Vittu, jos se on nyt väärä huone ja sit tota iskekin delaa, niin sit se on... Ja sit kun se ei oo mennyt noihin liiketunnistimiinkaan. Sit se on siinä. No ei varmaan ei. Siellä on 2 keittiössä vai? You can do it. Ja oho! Kattokaa kuin nopeasti sanity tippuu. Okei, mikä tekee tän? Mikä tekee? Kertokaa nyt fiksummat immeiset siellä, että mitkä se ne droppas nopeasti. Demoni se ei voi olla, kun se ei ollut niin aggressiivinen. Ei näy palluroi, ei näy kilpitappii. Jotain se tiputti kyllä tuolla, että kyllä se pakko olla tuolla, että voiko se nyt olla sitten se Enfi Ghostwriting ja Freezing. Kun mä en tiedä, hänellä ei varmaan ole kirjaa siellä. Totta, mitä mun piti tehdä? Kirja? Ota kirja. Enfi, ota Enfi. Noniin. Enfi on ainakin mun kropassa, jos ei muulla oo. Katsotaan. Jaha. Aha! Ettei se oo täällä. Kiitos. Kiva kitti, moi. Mitkä haamut sä haluut nähdä? Olitko se sinä vai oliko se? Niin, mut mikä se on, joka teki noin? Mut kun se ei heittänyt. Paha. Nyt
nyt se availee tuo muita se on, se on täällä jossain muualla nyt, onko se siirtynyt? Ei, älä nyt lähde menee. Joo, krusifiksi. Nyt vaan katsoin, että tosi seiso joku. Istumainen sanoo. Se olikin postilaatikko. Hepahan mun kommunikoi elävän kanssa. Mm. Joo. Jureita on marea. Oota. Onko se siellä sun kylpyhuoneessa? Voi olla. Jure näköjään, joo. Mut sit siin, niin. Se, jos se paikka on hukassa edelleen. More. Tehäs tällanen vielä. Ei tää tietenkään välttämättä auta mitään, mutta... Mitä se tekee? Aha. Se emfi, jos se nyt tajua sitä emfiä kokeilla, niin olisi ihan helvetin hienoa. Ai joo. Ah, toimis se. Kiitos. Hei. I saw that. Mitähän on näkevinä, kun mä ainakaan tehnyt mitään. Sitten se törmää seinään. Aha. Se on toi! Se on toi kylppäri. Mene no. sinne kylppäriin, mene nyt. Se, vie sinne kirja ja me emfin kaa. Se on niinku koko ajan ollut tää kylppäri, me ollaan oltu ihan... Joo, hakusista ottaa se vielä krusiiviksin sinne. En tiedä pakkasestakaan, ei, mä en nähnyt missään pakkasta tossa, kun olin hengissä vielä. Ei tapahdu mitään. Oi luoja. Onneksi on tää pikkukämppä, ettei... Oliks tossa pallura? Se heittelee siellä tavaroita! On pallura ja heittelee tavaroita. Okei. Okay. On toi orbi. Mä en tiedä, kun mä en näe. On toi orbi. Pakko olla. Elikkä nyt se jättää en siis nää vaihtoehdot. Ja sä sanoit, oliko se Jure, mikä oli siis se tota... Tämä. Se voisi olla tämä Ghost Orb Freezing ja Dotsi. Dotsi ja Ghost Orb ja Freezing. Se voisi olla toi Jure. Älä nyt delaa sinne tai mitään tyhmää. Mä pistän hei sen nyt varuiksi. Se voi aina muuttaa. Okei, ei näy vielä mitään. Tota, elikkä tota... Dots ja Freezingi. Nyt sillä ei ole dotsia, sen pitää nyt dotsi saa ton. No, toimi! Nyt se yrittää sitä, hyvä, hyvä. You go daddy, you can do it, we believe in you. Mm. Mene suihkuun samalla, oot likainen. Vittu kun mä pystyn sulkemaan ovi. Ai! Okei. Elikkä sit se Freezingi olisi ainoa, mikä puuttuu, jos se on Jurei. Olin mä tietenkin voinut ovenkin sulkea. Ai jaa! You don't say! Goddammit! Mikäs juttu mun... Jinnillä oli varjoa? Oota. Jinni tai Revenantti tai... Mä en usko... Tai no varjohan se voi olla toki, mutta... Se me katsottiin jo. Jotain siellä tapahtuu nyt. Mä jäin nyt kattoo tätä. Ghostwriting Revenants. Fingerprints Hantu. Siellä on kohtuulla. Spirre Orjo. Iskä korjaa. Iskä maksaa hei. Totsi Jurei. Eli Enfi on pois. Tää ei nyt sit sinänsä niinku hirveesti helpota tätä hommaa vielä. You go! You can go! Oliks mä toista spirreä täällä? Etkö halua hakea sitä mun kropasta? Minä olen autotallissa. Olen autotallissa. Ei täällä oo. Sit tota... Ei kun spirrekö vai kumpa se sanoi Enfi? Enfi on autotallissa! Mun täytyy kirjaa käydä hakea sieltä toisesta huoneesta. Ei sillä oo kirjaakaan vielä tuolla. Enfit ja spirret ja kirjat ja... Liikennetunnistimet ja... Are you here? Back up and behind! Oottakaas, elikkä se on toi. Elikkä se on... Aha, nyt se lähti menee. Siinä on kolme vaihtoehtoa nyt sit, hei, people.
Ottakaas. Elikkä... Orjo, Orjo, lukitsemme vastauksen. Onryo. Onryo. Lukitsemme vastauksen. Vittu, venaa, venaa. Meillä oli pakkasta. Ah. Onryo. Okei, okay. Bye. Jei. Ai saatana, anteeksi. Oreo. Oispa Oreo. Jei. Jei! Hyvä iskä! Ai so good at this game! Me uskottiin suhun ihan koko ajan. Aivan varmasti. Sempattiin sut ihan täys. Mulla aivan, meni kaikki kamaat aivan. Nyt sitten. Voi ei. Voi ei. Lisäile. No kato, kun mun pitää nyt ostaa sitten. Osta. Voi... Oi, kun sulla on paljon rahaa. Niin, kato, tässä on semmonen pikku ongelma, että mulla ei... I need about 3. Et! Mulla kukaan ei saa 350 nyt. Mulla on 22 403. Voisitko sä auttaa mua? Perse! Ah. Lisäisinkö mä nyt jotain? En mä tiedä, mulla on joku 7 krusifiksiäkin. Mitä järkeä, en tiedä. Noni, teeks mä nyt jotain? Lisäisinkö mä? No nyt meillä on kaikki kamat. Onko hyvä? Ai ai ai. Nyt on ainakin tavaraa. No, mut se on, kato. Head mounted kamera laitteri puuttuu. Jotenkin noit vois vähän vähentää, jos sattuu kuolemaan säästää raheet. Mä en ala säätää, ihan sama. Sit mennään no sillä, mitäs. Okei, katsotaas, mitäs me sit pelattais. Mitäs me sit pelattais? Otetaan vielä joku tuollainen vähän kevyempi. Huhu. Fasmon aikana ei tule taukoja, niin sä luulet. Willow Street House. Neljäs haluu säästää rahaa, joo. Talokynttilää voi käyttää, joo. No, se on nyt. Se on nyt mitä se on ja... Vankila tai koulun. Herra haltuu. Ei me kahdestaan noin isoihin jaksa mennä. We're ready. Ehkä sit joku farmhouse, ehkä isoin, mutta... Terve! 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 Oi jis. Terve! Sissusus. En mä ota turhaa lämpötilamittaria. Mä otan emfii kanssa. Älä ota emfii, kun sit mitä järkeä olla 2 emfii. Ota nyt se... Me ei voida etti... Ota nyt se perse, perse. Helvetti sun elämästä. Miks sä saat emppi? No koska mä oon... Tää on ihan, tää on ihan turha laite. Tää on it's turha laite tässä alussa. Ei välttämättä. Ite on turha laite. Etkä pelkästään alussa. Christopher Martinez. Shut the fuck up, bitch. Christopher. Oi. Christopher Martinez. Martinez. Christopheri. Ovet auki. Christopher Martinez. Christopher. Martinez. Sitä peili. Martinez, Christopher Martinez. Ai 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 ai. Hän lähtee pierrettää. Christopher. Are you far? Enfiviis. Mitä? Tossa on luu ja enfiviis. Oh yeah! Ei tarvi mitään emppiä heti aluksi! Mä sanoin lämpömittari aluksi. Ite oot lämpömittari. Kuuntele! Is this your room? Mä lämmenen. Missä aukee? No tässä tuli emppivi. Aukas ove. Vastas! Hän on old! Sielläkö? Tässä huoneessa. Täällähän on old vai? Spirit rate ja twinssi. Mä jätän lämpömittari nyt tohon vielä. Alright. Onks sulla lämpömittari tarttusta vai oletko vaan onnellinen nähdessäs? Pudumts. What? Yksi, no onneksi olkoon, mä ainakaan menin. Kirittele boksen. Ai näin mun todistaa avio. Hän vastasi, että hän on vanha, vaikka mä ois kysynyt hänet sitä. Hän vissiin meidän möykkäämisen
reitti. Mikä se, mitä se reitti vaatii, hei, tota noina sit tollattiis niin. Karttapalveluksi. Tää, häh? Reitti vaatii. Pudumt. Reits are one of the most dangerous ghosts. Dotsi. Vittu se lähti menee nyt, se saatana tapattaa itteensä ja mut. Okei. Okkeli dokkessons. Tai sprulet. Joo. Katso taas. Christopher Columbus. Terve. Terve. Ota kamera. Jos puhut radiopuhelimeen, paina sitä radiopuhelin nappia. Ai niin joo. Tämä miks toi pakkane? Pakkaneen! Tuo tiputan tonkin. Voitko juosta? Huhhuh. The Twins. Mitä tää meinaa, The Twins? Okei. Okay. Se on The Twins. Siellä oli pakkasta, mä sanoin kyllä sulle, mutta sä et kuulu. Mitä meillä on? Mä laitoin pakkasen, mitä muuta meillä on? Tota... Se Enf level 5. Spirre ja Enf ja Freezing Temperature Turressa. Mä olen... Ai niin jo, mä unohdin se Enf jo. Tota, Smudgettaa ja sitten Sanity 25. Sit se on siinä. Joo, mä käyn ottaa kuvan siitä. No joo, mä tuon Smudgetin ja... Mennään sinne sisälle jonnekin autotalliin pistu. Ihmettelee. Miten tän saa päälle nyt tän? Miksi mä saan sitä päälle? Miksi ei se oo päällä? Onko se päällä? En tiedä. Nyt mä kuolen varmaan, kun mä jahkaan tässä. Mä en sit tiedä, onko tää se alue, kun tässäkin on jo pakkasta. Vai onko se toi huone? Aloita tästä. En mä saa tota... Miksi mä... Noni. Jesus. Tässä. Tässä sitä pakkasta ainakin on. Vittu. Lähetä menee. Meniks, ei kun meniks Sanity? Meniks Sanity? Sanity? En tiiä. Ei, älä nyt menee! Vittu mä oon. Sanity pitää saa. Voi luoja. Aha, no ei sitten. Näköjään. Sanity olisi pitänyt saa alle 25. Hiljaa. Hei hei hei. Jaha. No, mennäänkö seuraavaan? No, toi ei ollut edes... Oliks toi huntti, kun se vaan tuli tai sit ei, kun se oli eventti. Tai sit, mä smutkasin sen pois, mä en tiedä kumpi se oli. Niin. Se oli ihan mun perässä ja sit tuli vaan lähkis ja... Ottaisi autoa vaan, että lähtisin vetään. Lähetä menee. Kai sulla on laitettu se nyt. Toivottavasti. Hope so! Ai saakeli. Eikö ne leirintäalueet lakaa niin helppoa? Ei lakaa enää, ei ainakaan mulla viimeksi. Mut Finsnillä on kaksi paikkaa, missä suuntaa. Okei, no sit saattoi olla, että toinen olisi eteisessä ja toinen olisi siellä makkarissa. Se voi olla. Lähkis on kai teventti. Leiritaalueet on perseestä, okei. Hei, Lazardo, tervetuloa! Tervetuloa! Mihin me mennään? Mitäs me tehdään? Ketä me ollaan? Mennään. Farmhouse. Candle Crucifix. Voiks sä lisätä noin loput? Mennään jo. Loput tavarat tonne. Siis ihan hyvin voidaan... harkita sitä leirintäaluetta, mutta kun se jotenkin ulkona tapahtuva on hivenen hankalampaa. Niin, ja kun meitä on nyt vaan kaksi ja mä oon ollut ehkä kerran niin kuin siellä leirintäalueella. Niin, silloin kun se lakas, silloin kun se tuli just. Niin. Joo. Otetaan Craftoni nyt ainakin ja mietitään. Joo. Ai saakeli. Kyllä.
Nukuttiin kyllä hyvin. No hyvä, kun joku nukkuu. Miksi mä olen sun sisällä? Kato, mulla on niskakarvoja. Miksi mä olen sun mun sisällä? Hirveen hyvä kysymys. Hienosti aseteltu kysymys. Kukaan ei tiedä, miksi sä oot mun sun sisällä. Mursun sisällä. Mikäs dude täällä on nyt tota... Doris Johnson. Ja perkele se säniti taas. Don Johnson Big Band. Doris Johnson. Oletko sä täällä? Doris Johnson. Doris Johnson. Sanokaa, jos näette jotain. Mä en näe niinku vittuukaan nyt. Oho. Doris Johnson. Doris. Are you cold? Oi, nice X. Are you here? Nice X, Doris. Is this your room? Kun mä väärään suuntaan noita ovia. Doris Johnson. Is this täällä on sotku, siivoatko? Doris Johnson. Is this your room? The room. How old? Kuku. Siellä ei ollut kettää. Are you near? Pitäisikö meidän jossain vaiheessa, kun harrastaa niitä fusei? Ehkä. Ettei sanity droppaa turvaa. Is this your room? Doris Johnson. Doris. Doris, mä en tiedä näettekö te minun, jos mä vähän pistän, kun toi paistaa aika hyvin. Sit se on samalla kuin äsken. Doris Johnson, Doris. Are you old? Nää pimeät pelit on kivoja, kun pitäis oman värästä näkyy. Sitten ei näe mitään. Doris Johnson. Is this your room? Boris Johnson. Siis on kiva olla, kyllä. Hei, nyt se velanmaksuasento. Loppu nyt. Ei kun se vasta alako. Boris Johnson. Perse. Boris. Doris. Puhu siihen radiopuhelimeen, ystävä rakas. En mä puhuin ittekseni. Ai täällähän on tää fuse. Fuse on päällä. Kuka nyt rahaa haluis? Oispa rahoja, Boris Johnson. Se fuse taisi sit mennä just heti. Älä viitti! Doris, just sanova bits. Sanova biskit. Boris, Doris. Doris Johnson. Voitko sä tehdä jotain? Doris Johnson. Mä menen yläkertaan. Mä oon täällä jo. Sammutit kai sä... Oi. Mä en vaan osaa pelaa tätä peliä. Doris Johnson. Toivottavasti kukaan mun katsojista ei oleta mitään professional tason pelaamista muuta. Doris Johnson. Are you young? Doris Johnson. Are you old? Are you cold as ice? Doris Johnson. Missä? Se kuiskas tulee vessassa, että death. Doris Johnson. Are you in the crapper? Joo. Hän sanoi mulle vaan, että death. Ah, that's cool. No, oletetaan kun me, että se on... always cool. Mä luulin, että se oli eventti. Siis mä ihan oikeesti todellakin luulin, että se oli eventti. No enpä mä siinä ois karkuun päässytkään, siellä se oli. Pro-geimaus kyllä. Varsinkin geimausta. Eventissä itke. Aha, no niin nyt toimi lihamuuri jälleen. Siis tämähän nyt on hyväksi todettu jo. Perse, persikka. Otetaan taas nallukka taas. Isukille. Oho. Nyt on hyvä hetki vilauttaa. Mulla on nyt uusi paita päällä. Katsotaas tätä. Tadaa! Nyt se mätsää mun mukiin. Ei väreiltään, mut muuten. Oho. No. Ei tarvii rahoja, ei.
Kutsu Ai. Hei Matukka, mä just sanoin, että tää ei oo professional gameplay. Do not watch this if you want professional gameplay. Oho. Tää on kuule kaukana. Spoonas kivasti viereille, kun pelas. Ai saatana. Mä en muista, mikä pelikerta se oli joskus, kun se spoonasko se iskän vai säkin päälle. Joskus. Se oli hauskaa. Mä en muista, että se on varmaan jossain videossakin tallessa vielä juupissa. Pro game gameplay. Kuvaakohan se jotain muutakin kuin pönttö. Jesus. Valot pois ja ovi kiinni. Älä nyt mene, kun mä haluun tietää, mitä sä hypäjät itseksesi. Look at that gorgeous man right here. Aina toi heba vaan haluu pökköttää. Mä tykkään nukkua. Mä liikaa. Oi kaadi nyt sen perkeleen pikkari palaa tuolla. Professional gameplay right here. Mä en niinku ehkä kehä. Smutki on ainoastaan tossa pelastanut, joo. Niin, jos se olisi lopettanut ennen kuin se saa mut kiinni, niin se olisi ollut toinen, jos mä olisin lähtenyt haneen. Typot on ihani. Varsinkin jos ne on kaksimielisiä. Et jos se tota saa... Tää on niin kivaa. Pelataan yhdessä Fasmoa, se sano. Se on tosi kivaa, se sanoo. No onhan tää nyt paljon kivempaa kuin ainakaan yksin pelaaminen. Tähän olisi peli menetetty kuule saman tien, jos mä yksin tässä pelaisin. Mä olisin kuollut koko ajan. Missä se pikkari on? Siellä se on jossain. Tossa on se. Ei. Tossa se emppi. Tossa se on. Mitä helvettiä mä sekoilen? Minun haaruksissa se siellä on tappa se. Ai, thanks. Show it somewhere. Don't. Vaan. Onneksi mä itse pystyy tota mennä ovien läpi. Mä olen kulmitus. No niin, nyt voi ottaa paremmin huikkaa. Äsken tuli vähän kiire. Koska tota Morbura Mix ei ois. Auttaa, se näkyy. Tänne photo of a ghost. I don't. Ai, pacify lunch lady. Voisitko tehdä tilipitapin tai jotain muuta vastaavaa? Tilipitappi. Mä en tiedä milloin Pacify Lunch Lady. Pacify mäkin haluaisin pelaa taas uudestaan. Mä haluan jonkun toisen mapin siitä väliä. Kun. Täytyy tonne suihkuun viereen vielä. Sitten pitää miettiä kenen kanssa pelaa tosiaan, kun tota iskälle tulee sitä motion sicknessia noista. Taas toi. Katotaan. Otan korvantaa. Otetaan tommonen. Ja sitten tommonen ja... Tuu mä vihaan. Meillä on siis yksi todiste. No. Iskä hei. Ei tää toimi, no niin. Oh god. Mietin tässä lunch lady ostaa ja pelaa. Hei! Fuck? Sit sä tuut meidän kanssa pelaa sitä. Se on, sitähän voi pelaa siis vaikka itsekseenkin. Se ei oo millään tavalla niinku ahdistava tai pelottava. Sitten enemmänkin koominen. Hauskempaa se on porukassa. Sehän on ihan törkeä hauska hippaleikki. Eikä se maksanut, silloin mitäköhän se oli 4 euroa, kun mä se ostin. Siitä on aikaa. Joo, Pacified Warrior, ne on pikkasen enempi intensiivisiä. Ja sit kun sun pitää tehdä niinku 100 asiaa siinä samalla. Kun sit taas tossa on muuta, kun sä keräät syötys, niitä, ei ole syötä, ei ole niitä koulun kirjan sivuja. Tai niitä, mitä helvetin koesivuja ne oli. On tää kans. 4 euroa, joo, ei oo paha. Kyllä se on ihan vörtti, jos haluu vähän tota juoksenne. Ei oo paha intane. Ai saatana. Mutta. Ja sit noi tosiaan tota, ainakin Divauri, silmä niin... tarkkana, ei näy palluroisia. Ei se tota, ellet sä hinkkaa ei sitä näy, tota... joka päivä 10 tuntia, silipät niin kyllä sä tarvit kavereit siihen sitten, että ihan melkein se 4, että sitä saa läpi. Pacifys mä en oikeastaan osaa sanoa. Jesus! Miksi tämmöisiä tulee minun chattiin? Pois.
Kevyt peli, joo, niin on. Tässä iskä mietti. Huomista täällä. Nothing to see here. Okei. Okay. Se ei ollut lasten pakkaseen. Sormenjälki ei varmaan nyt näy, koska siellä ei ole tapahtunut yhtään mitään. Entti voisi olla sit yksi. Et jos se olisi ne, fingerprints ja Enf, ei voi olla. Ai saatana, en tiedä kuule. Fingerprints ja kans Phantom Poltergeist ja Mimic. Won't you just look at this? Hei, stop doing that. Toi vähän mode siis tuolla mun striimiä. En kestä. Tein jotain. Eli ghost. Jotain. Hetkinen, voiko se olla? Voi. Tää on pahat vaihtoehdot. Mä en usko, että se on... This is bullshit. Kun mulla ei olisi hyvää arvausta tällä hetkellä. Tää... Toisaalta. Sanity sanoo. Mä... Ei mullakaan ei oo nyt arvausta, että tota noinas, niinas. Divornois, innostus, te vielä. Etenkään hätäisiin ratkaisuihin. Ei se mitään. Alo. Don Johnson, Big Band. Big of Band. Nyt mä kyllä näen täällä mitään, kun mä plehaat pääsen. Tää näen, kun toi palaa. Höh? Mikä toi on? Ai kun se olikin valokuva. Tai tau. Mikä toi on? Mitä? Isää possu. Mitä? Saatana. Mä tuijotan intensiivisesti. Donna Johnson. Anna merkki. Anna merkki. Kill daddy. Donna Johnson. Kill anna daddy. Merkki. Kill daddy. Anna minulle merkki. Kill daddy. Give me a sign. Kill daddy. Donna Johnson. Show yourself. Daddy's in the bathroom. Donna Johnson. Kill daddy. I slept with your mama. Don't do that. That's bad, okay? Kill daddy. Never say never. Joo. Niin. Se on ihan totta, ei kannata. Taas toi nyt helvettiin. Halo? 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 Ei siellä oo ketään. Halo? Aha! Ja? Aha, aha, aha! Se on tässä vai? Tässäkö se on? Wait a minute, oleks mä väärästä? Ei tää. Mut se lähti. Eikö ollut tuolla vessassa kun tappu, mut ihan kun se olisi ollut siinä oven takana silloin. Niin. Kiva, hän on nyt niinku väärästä paikasta sit vai onko se nyt niinku siirtynyt, laajentunut vai oliko tässä nyt, tässä oli taas The Twins. Just a saying. I don't know bro. I really don't know. Joo, kato, hän on mukeja heitellyt täällä. Ai joo! Ai se ootkin sinä. Enkä oo! En oo! En. Just heitin työlläkin. Isin teemme se. Can I go to the crapper? Oo. Okei. Okay. Ei saatana, se lähti tuolta. Se lähti tuolta makkarista. Mä en tiedä nyt yhtään mihin iskä meni. Toivottavasti se löyä sitä. Oho, heittelee mennessään tavaraa. Okei. Okay. Koitan lopettaa. No niin, okei, okay, elikkä tota... Nyt mä tarviin iskän tänne. Koska se lähti makkarissa, se lähti sieltä. Daddy! Mitä se seilaa tuolla? Niin, daddy. Silviissi. Näkää nyt ensin autolla, älä turhaa heittele sitä. Silviissi. Muo. Siirty, okei. Okay. Kuumottaa. Mm. Oho. Oot ollut yksi niistä, jotka innosti mua pelaamaan, kun löysin... Oi, ihana! Jaa, Ghostorpi. Tää on niinku parhaita asioita oikeesti, mitä voi kuulla. Olisiko... On innostanut jonkun... Tulla skibidipippaa? Jonkun voi, tota pelailemaan. Katotaas hetki, tulisiko skibidipippaa? Skibidipappaa.
Mut onks se nyt sit, mä en sit tiedä, jos tää näki tässä nyt jotain, niin... Rai pystyy varppaa. Siinä on nyt, siinä on Mare Jorai. Joraa! Hui! Hi! Onrio! Ei näy skipidippippaata. Eikä se varmaan oo toi freezing temppara. Ei se kyllä varmaan tuu. Tuur Mare Jokai. Ah, taas vedetään vähän pilleriinaamaa. Noin, elikkä katotaas nyt. Enfi ei. Olisiko se Mare? En usko dotsiin. Se olisi writing. Se saattaisi olla muuten hei. Fingerprints ei voi olla. Ghost writing, okei. Okay. Just saying. Okei. Okay. Mä veikkaan. Elikkä veikkaan. Jos ei ole pikkusen kohta pakkast kuuluu, niin se pitäisi olla sit ghost writing. Ai jo. Jollei sitäkään kuulu, niin sit se on se ei perkeleen jo. Dotsi. Joraa. Tuolla mä en enää tee yhtään mitään. Otetaas toi nyt. Sanoks se mulle se? Mennään. Mä oon hirveen hyvä apu hei tässä hommassa. Ootteks te huomannu? I bring maximum effort for the team. Heitäkö pakkasta? No kun menepä ton... Vittu, mitä mä heitän sillä? Iskä hei. Iskä. Hei, tse. Siikatkaas tää! Kaveri, hei, onks sun selkä ihan kunnossa, hei? Sieltä se tuli taas sieltä kulmasta. Eikö toi... Oletko joogannut liikaa? Oletko jumissa? Tarvitsetko kiropraktikkoa? Haluttaset lentää, hei. Joo. Tässä saat toi iskä nyt... Älä heitä sitä, kun se on mun. Tässä saat toi iskä nyt tonne makkari. Tiedättekö te? You know. Iskä tuu makkariin. Iskä. Noniin. Tulehan siellä. No, ota se. Iskä! Hei! Okei. Noi. Sit toivotaan, että tää on nyt oikein. Ei vittu nyt, sä lähtit no... Jos tää iskää nyt syödä, niin sitä mä kyllä ihmettelen. Kannattaisko se ottaa... Pilleri. Onneksi tää jumittaa, tässä on idiootti, se ei tajua mennä tosta pois. Oi, tsivauva. Anteeksi. Se on niinku nyt koko toi tasanne tossa vai? Lisäsin ton naurun kanavapisteisiin. Mikä nauru? Mikä? Mulla on mennyt joku nauru ihan ohi. Onks se mun nauru? Oh god. Mä en kerki tehdä yhtään mitään enää. Mun on kohta pakko arvata jompikumpi. Okei, mä niinku otin sen kyllä jo, että se lähtee sieltä yhdestä huoneesta. Ei lähtenyt enää. Mutta haamu, joo. Mä ajattelin, että alkaa muualla tuli. Mut. Elikkä se voisi olla se dotsi. Mut toisaalta taas, kun siinä oli ghost orbi. Mä sanoin, että se on tuo niin se voisi olla se dotsikin luulisi tulevan siitä. Olenko mä kauhean väärässä? En mä tiedä. Yhden minuutinkin versio. Oh god, älä laita sellaista. Se on vähän liian pitkä. Sit kun se alkaa soimaan, niin sit onkin hauskaa se minuutin ajan. Ai. Jos mä nyt juoksen vielä kerran. Juokse kerran. Katso sinne huoneeseen, jos ei siellä ole pakkasta, niin mä arvaan Ghost Ridingin ja suksin vittuun täällä. Joo. Nyt peukut pystyy nyt iskeen kuolemaan. Mä en tiedä, tajusko se ottaa pillereitä. En tiedä, en kattonut. Täällä on ovi kiinni.
ei todellakaan pakkasta. Okei, okay, mennään. Valitsen Ghost Frightingin suksin vittuun. Miksin suttuun? Meni nyt syteen tai save. Joo, no sen mä oon laittanutkin jo. Pikkasen pitkä. Hepulit jää päälle. Ja ai sullakin. Se on väliin niin sellaista. Ghost Writing. Mare. Joo, mulla on Mare täällä jo, eiköhän mennä. Lukitsen vastaukseni, joo, heippa. Joo, joo, lähetään menee. Haijaa, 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 haijaa. Toivotaan, että se on se Mare. Haijaa, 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 haijaa. You mad, bro? Mare, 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 Mare. Ihana. Jokai. Perse. Persikka. Mikä oli Jokai sitten? En mä muista, mikä on Jokai. Kyllä se joku Kai oli. Mä en kerennyt niinku oikeesti tuntuu, että mä en tossa lopussa kerennyt tekemään enää yhtään mitään. Ei se mitään haittaa. Nyt on perpä kyllä. Ei se ole niin justiina. Joo. Pidetään joo pikku paussi ja jatketaan sitten taas vähän Ghost Huntings. Doddy. Siellä on sit Peps taustalla, että älkää ihmetä. Katsotaan sitä tää Morpura vielä rjoppaile. Säkki, tervetuloa. Tervetuloa. Milloin oho joulunen tausta? Oh god. Ei vielä. Ei vielä. Kohta ehkä, jos löytyy. Mennäänkö me? Ai niin, ei mennäkään, kun on tavaroita. Katsotaan, paljon sä laitat. Tarvitsi laittaa lisää tavaroita. Kyllähän sä voisit laittaa. Kaikki. Mut sit kuolen. Sitten kaikilla on hauskaa. No, niin, siksi just. No ei sinne paljon mennyt. Kato, ei mulla hirveästi rahojakaan. Oh god. Oh shit, Sherlocks. Oh god. Laitteri. Oh, fuck. Head mounted camera. Sinne menee kaikki mun rahat nyt sitten. All the money. All the money. All the money. All the money. Head mounted, yksi vielä. Yksi vielä. Isi, isi. What? Yksi head mounted. Montaks me tää? No meitä on kaks. Duh. Joulutaustaa. Mun täytyy katsoa, jos tuolla on joku ilmanen joulutausta. Mä en ala maksaa niistä. Katsotaan, jos siellä on. Vediks mä jo kaikki mun... Oh god. Energy drinks. On nyt siellä. On nyt siellä. Noniin. Sitten. Mennään me käymään tota isommassa talossa vai mennäänkö me campsiteen vai mitä me tehdään, ketä niin, me ollaan, mitä me, missä kumpi me noista on nyt se, toi on pienempi. On, monua, on. Eiku Camp Woodwind on pienempi. Kumpi on pienempi kämppi, muistakaa. No, Maple Lodgeissa on 25 huonetta ja 3 kerrosta ja Camp Woodwindissa on 11 huonetta ja 1 kerros. Okei, okay, laita se. Okei. Okay. Tämä! Mä tiedän, mistä toi tuli. Nyt on Daddyllä äänessä silloin aina. Ai niin, ready. Niin. Ehkä. Vielä jonain päivänä ollaan ready. Haijaa, hai, hui, hai, sun haisuli, haisuvilles. Oispa kossuun. Mitä helvettiä, iskä? Sä kun oot tommonen kova ryypiskelemään muutenkin, niin... Yes. I drink a lot. And I know things. No stuff and thanks. Goes to walk yes through salt. Have a member of your team escape the ghost during a hunt. Repel the ghost with a smudge stick. Ja nyt mä en ota tota lämpömiä. Dave Ramirez. Never ready, joo. Dave Ramirez. How does this open? How does one operate this thing? Oi. Can't get in. Oho, okei. Okay. Mä ajattelin, et siiheks sä jäi nyt. Hienosti. Dave Ramirez. Hei, kato, toi pallo liikkuu. Häh? Pallo. Dave Ramirez. Ah! Aha, kolmosta. Emppi kolmosta. Pallossa. Pallo. Dave Ramirez.
Alo. Is this your tent? Are you here? Se olisikin helppo, jos olisi tässä heti. Dave Ramirez. Are you here? Fine. Wherever you are. Dave Ramirez. En tiedä, en tiedä. Mulla hiiri lähtee karkuun. Is this your room? Dave Ramirez. Is this your room? Where is you? Okay. Dave Ramirez. Is this your room? Are you near? Kato pupu. Dave Ramirez. Yay! I'm here! No, it's warm, onneksi cozy. Olkoon pikkasen glitsaat sieltä ulos mun. Dave Ramirez. Johan on ilmoja pidely. Dave. Dave, you naughty boy. Dave. Okay. Dave, what the fuck, Dave? Boy. Tässä se antoi sen kolmosen. Missään muussa ei tapahdu mitään. Dave Ramirez. Huh, meen taas moi. Moi! Moi! Oli työlästä tunkea pesukoneeseen tavaraa. Joo, se on välillä. Pitäisi itsekin pestä jotain. Tän takia mä en tykkää näitä mopeita. Ei mikä Sunny Meadows, en juu. No niin, sekavia. Dave Ramirez. Dave, oh buddy, oh pal. Mikä vittu se oli? Mikä? Se oli Beps! Se oli Beps? Mä oonkin ihan kun sua ois kuristettu jo, mä olin, että mitä? Ei! Miksi te haluatte meidät sinne? Me ei saada mitään muuta aikaiseksi kuin kuolema. Nyt se heittelee jotain jossain. Mistä? En minä tiedä, missä se heitteli. Perse, onks tää väärä paikka? Are you here? Aha! Davey boy. David Bowie. Tästä me nyt sit... Tästä me varmaan nyt lähetään. Kakkosta antaa. Are you here? Aha, taas joku heitettiin. Are you kato, far? Pallo menee tuolla. Are you close? Dave Ramirez. Kolmonen. Okay. I follow the ball. The ball says no, three. Haeta. Vähän kameraa taitaa tollas tuohon. Se tulee syömään. Saattaa olla helppo, ainakin itsellä tullut väliin heti huone. Okei, siis tämähän on taas tämä, että saattaa olla. Saattaa olla tai saattaa olla olemattakin. No suolaa en lähtisi laittaa vielä, kun yhtään tiedä, missä se on. Joten älä nyt tapata itseäsi siellä sitten. Dave Ramirez, Ramirez, Ramirez. Näkeeks kukaan mitään? Missään ketään. Laitan tohon. Missä Enfi on? Hei! Mihin mä se heiti? Tossa. Dave Ramirez. Oletko täällä? Laittaa lisää kameroita. Mä nyt oletan, että se nyt jossain on tässä. Tässä toi tuo. Daddy. Näkyyks mitään? Mä nyt jätin tollain, että siitä näkee sinne telttaankin pikkasen, jos se nyt tossa on. Joo. Jos se on tossa. Mä en tiedä, onko se tossa.
En minäkään tiedä, onko se tossa. Se on pyörinyt nän nunnas siinä pihalla niiden niin, pallojensa kanssa, että tota noin, täytyy varmaan balls. Lisää kameraa. Täskö viedä yks tuonne telttaan? Telttaan ja sit siihen vielä ulos. Oi, joo, no mä laitoin siihen vastapäätä, et se niinku... Joo, tiiäks niinku. Ehkä tien, ehkä en. Dave Ramirez. Tota, jos mä jätän tähän, missä se yksi pallo nyt on, liikku tossa. Katsotaan. Mä en näe mitään. Se on peräs, mä en näe yhtään mitään, hei! Hei! Iskä vielä sanoo tossa ulkona kolttiin, että et nyt sit varmasti kuole. Katos perkele, joo. En tiedä missä lähti. En mä edes nähnyt mihin mä meen, että tota. Shit. Shittistä fuckista. Hyvin menee, mut menkö? Tästä alkaa tulla tapa. Koht mulle yhtään tavaroita, kun kuoleen, anteeks. Uho. Legibus. Jure ei oisko. Meillä ei niinku yhtään mitään. Ei ookaan. Jure ei. Ghost of Return from the Sclerm now to have stronger effect on people's sanity. Dilipitappi meni. Dilipitappi. Mistä se meni? Pöytäryhmien vieressä vai? No, kai se siellä menee sitten. Oho. Se voi olla your A. Se voi olla aika monta muutakin. 51. Okei, elikkä hän nyt olettaako, että se on siinä? Kädenjälki. Aha. Banshee Phantom Koryo. Katsotaas. Emppi Koryo. Ghost Writing ei. Emppi se antoi vähän. Freezing temperatura ei. Mut ei tarpeeksi. Spirit Boxi. Ghost Orbi. Okei. Puhuin jo sitä käännössä vielä. Yes. Ah. You go daddy, you can go, you can do it. Emfi huutaa. Go check it. Check it out. Emfi kakkonen. Niin, se antoi kakkosta kolmosta äsken, se ei antanut vitosta missään vaiheessa. Joten. Toi peps vielä se tapahtaa toi iskä. Se ihan pakkaselle nyt. En kestä. Are you near? Are you close? Well. Vittu se hunttaa fantomi. Come here, come get me. Vittu. Noi Jeesus sentään. Fantomi. Ja Jeesus sentää. se lähti. Niinku lännen tähti. Näki kädenjäljen siinä tota... Pöydällä oli. Sä antoi vastauksen, niin lähti hunttaamaan. Joo, mä näin. Fantomi. Se oli Fanton. Tavaraa. Oh god. No tavaraa. No ei, mulla on 42 dollaria. Bro! Mä en saisi ostettua mitään. Shit. The shits. Kaikki oli ihan kallista mylle. Saa muutama... Hyi saatana, mä pelästyn. Muutama stenkun sai. Ei mitään Sunny Meadows se kahdestaan. No. No, eikö se auto, jossa kirjoitat isolla se?
Ihana neiti punainen. Ai ai ai. Mennään säkkitaloon. Säkkitalo se on. Huhhuh. Niin ajattelinkin, joo. Siis se mun mielestä... Head mounted kamera taas 1/4. Okay. En mä kyllä katso niitä ikinä. No mä käytän niitä koskaan. Mä katson. Mä katson niitä välillä. En oo kyllä tänään kattonut vissiin kertaakaan, mutta nee. Anna olla. Nee, eli en ala osta. Restricted. Motion sensor meillä on 1. No mut sekin riittää. Mikä restricted? What? What? Mikä, what? Mikä restricted, Ninu? En mä tiedä. Me nyt tonne, katsotaan. Hyi saatana, se oli iskä. Joo, sunny restricted. Aha. Mitä se meinaa että se on sit pieni? Lucy Carey. Enfi, Solti ja Huntti. Nice. Sunny restricted, joo. Joo siis. Ai rajattu. Okei, jos on kahdestaan. Voi, joo sit jos on vähän pienempi niin. Mikä fakki tää nyt oli taas? Lucy Carey. I don't remember. Lucy Carey. Lucy Carey. Täällä on heti ovi auki. No mut niissä saattaa olla ihan rändissä. Hän avaa vessan oven ja Enfi kakkonen. Ootko sä kakkosella, Lucy? Mä käyn äkkiä. Ai niin. Aina kakkonen. Joo. Pistää toi tohon nyt. Oho. Se oli helppo. Toivottavasti se muutkin todistajat on helppoja. Moi. Lose care. Doink. I'm coming up. Aina noit vessahaamuja. Ai niin. Is this your room? Aha. Vaan. Sano se vastaa. Oho, siinä on iskän perse kaikessa komeudessa. Näkyykö mitään? Eipä se vielä ainakaan sanonut mitään. Ovi aukee. Oliks siinä, hei? Näittekö te? Saatto olla dotsi. Näinkö mä omiani vai... Näkikös kukaan? Se aukas ove. Näkikös kukaan siellä kotikatsomoissa, ihan kun siitä olisi mennyt? Sä voit kyllä katsoa telkkari. Ai voin. Joo, ei ku... Näytti kyllä, niin näytti ihan kuin olisi kahdesti mennyt, mutta se meni niin nopeasti. Ihan kuin se olisi mennyt tuossa niinku ovesta ulos. Haalee kasa. Pitäisikö laittaa ovelta tonne sisälle päin? Kamera ja dotsi. Joo. Koska siis se näytti ihan kuin olisi ollut, mutta se meni niin nopeasti, että mulla meni niinku silleen ohi, että mä näin niinku tyyli sivusilmällä sen. Go in, go. Don't you go. Klitsaan siihen. Näkyyks mitään? Laittaa toisen siihen, koska veski se nyt ainakin selkeästi on. Otaks sä suolan mukaan? Daddy?
Daddy selkeästi tekee jotain muuta. Juu, otan. Ihan just. Jotta muuta tärkeää siellä. Joo, niin voi. Katsotaas hei tota, jos sen sais nyt. Mikä toi oli? Mä en tiedä, riittäskään toi dotsi. En tiedä, mä laitan tohon. Kirjoitusta ei oo. Onks sun se suola? Oh, mihin laitetaan? No laita nyt tähän veskiin ja sit tohon ulos käytävälle. Lucy Carey. Lucy Carey. Lucy Carey. Lucy Carey. Oletko lähe? Are you near? Lucy Carey. Is this your room? Ei nyt ei tapahdu mitään. Lucy Carey. Are you girl? Lucy Carey. Boy? Lucy Carey. Lucy. Lucy Carey. Ääne nakutti se. Ääblä. Vyky, are you here? Lucy Carey. Lucy Carey. Paskat, mä menen kattoo nyt tonne. Missä sä oot? Piilossa. Miksi? Sä pelotat mua. That's my job. Okei, eli nyt tää näkee sinne sisälle päin, ihan kuin se olisi tota aikaisemmin mennyt tossa nyt, mikä olisi niinku tossa oikealla. Mm-hmm. Atiidi. Mä menen kyselemään siltä, kun sä et ole nyt siellä häiritä. Aha. Minua ei niinku kaivata sinne, hän haluaa olla kahdestaan Lyysin kanssa. Perkele. You dumb ass. Oi oi, äänellä on mulla. Hyvin salainen, kun mä katson sitä täältä kameroista. Ei nyt, ei näy. Onks mä nyt sit nähnyt omiani vaan? Kun nyt ei näy niinku mitään. Ja sitten tota suolakaan... Ei tuumaa mitään. Suola ei oo mennyt, eikä näy kameroissa mitään. Järki laskee todella hitaasti. Löysin luun. Onks sun kameraa? Mistä sä löysit mä tuun kameran kaa? Hieno huone. Joo, koitan. Se on voinut vaihtaa sinne. Tai jonnekin. Where's the boner? Se on voinut vaihtaa tota, elikkä tota, toinen dotsi pois. Kellarissa pakkasta. No se on sitten siellä. Vittu. Sinne, operaatio sinne siis. Se, siellä tuli eventti. Mulla tuli vähän kiire. Ah! Tota, vastasko se Spirree mitä? En minä kerennyt paljon kyselemään. Roodataan sinne nyt tota tavaroita. Mulla on kirja. Kamoi roodansa hauskinta, kyllä. Tota, mä en tiedä... Mitä mun... Missä tota... Missä täällä on nyt pakkasta? Tässä hönki, kun tuli rappuset alas. Aha, elikkä tässä heti. Terve! Mihin se koski? En mä tiiä, jonnekin sinne vasemmalle. Vittu, kohta se niin syö mut. Todennäköisesti. Lucy! Is this your room? Are you close? Ei. Roodataan niitä kamoja nyt vaan tänne. Ai saatana, Jonsku, mitä helvettiä. Älä! Ah! Gets me every time. God damn it. God damn it.
Sanokaa, että näette, että ballyroi siitä, että... Mä en nähnyt taas yhtään mitään. Yritä tää. Iskä hei. Ai ai ai, itse vauva. Huijakka. Sellattiin sit. Oho, mikä tuolta lensi? Näittekö sitä? Ihan kuin tuolla olisi lentänyt jotain. I'm a professional at this game. Yes, I am. Dippattiin. Hei Leis, tervetuloa. Tää menee tosi vahvasti tää pelikerta. Elää höpiis, no ainahan mä höpiis. Eikä, siellä on valot päällä vai? Perse. Pallura. Aha, perse pallura. Pallura. Revenant Jurei Hantu on Ryu. Pallura siinä leijailee, eli meillä on pakkana ja pallura. Spirit Box on Ryo, Dotsi Jurei, Empi pois, Fingerprints Vantu. Pelit on mennyt hyvin ammattimaisesti. Tota, onko yksi matsi ei näistä kaikista, missä mä en oo kuollut? Järki aivan. Jos mä oikein muistan. Ai, olen kuollut paljon ja ensin. Ja... Kölky. Rahat on loppu ja kaikki on huonosti. Kaikko ja... loppu. Kaikko loppu, niin iskä se sano. Mitäs mä nyt katsoin? Iskä onneksi hoitaa nämä hommat aika hyvin kotiin yksikseen. Mä veikkaan, että se pääsee helpommalla, kun mä en oo tuolla jalois. Näin se on nähtävä. Älä nyt kuole. Ottiks se pillereet? Mä en tiedä. Höpötin taas. 1700! Mä oon varmaan joku 200 jotain. Sä oot vähän enemmän pelannut tätä. Ehkä olet vähän parempikin tässä. Ai täällä olikin kirja. Ai joo, totta kai täällä on kirja, kun mä oon käynyt täällä, mutta ei se haittaa, hei. Aha. 40k rahaa. Is this your room? Mulla taisi olla $5. Ai close. Hää? Siinä se meni. Mitä? Vastasko, en mä kuulu. Pois. Kai se vastas sitten. On jo. Kilpitappi juoksi. Ei ollut Spirit Boxi, kun kilpitappi. Aha. Dossi. Jurei. Tilipitappi. Jurei. Tota, miten suola? Oh. Suola. Haluutko laittaa suolaa tähän keittoon? Okei. Okay. Tähän soppaan. Let's do this it. Yes. Go daddy go, you can go. Jädille tuli kiire. Telää höpiis. Vähän täytyy höpiistä. Ja lauleskella. Nätisti. Oh god. Okei. Okay. Se vaan steppas. Hei, miksi sä lähdit karkuun? Kai se steppas suolaan. Toivottavasti steppas. Nappassut vielä. During a hunt. No en. No ei. Lähetään vaan menee. Yes. That is it. Daddy is it. Aijaa. Katsotaan, jos toi suostus yhteen vielä. Aijaa. Hei, me aletaan lopettelee hei kohta. Muuten kyllä. Todella mieluusti otettais. Mä katon, jos tää nyt yhden vielä suostus. Jäi! I'm so good at this game. I know, bro. You are so bad at this game. I know, bro. Otetaan me yksi vielä. Okay. Otetaan tota jossain vaiheessa johonkin peliin Lehis mukaan sitten. Jaha, tervetuloa. Hän tuli nyt sen verran myöhässä, että me aletaan lopettelemaan. Niin jopa on kyllä, kun pikkulapsi kieltää jotain, niin heti sanomassa, no minähän teen. Toi on jo totta. Otetaan me se restricted skirty furry burle. Boom dub dub dub.
69 huonetta kahdessa kerroksessa. Ei. Ei. Sä saat isänä loput kamaa. Mulla on rahoja. Ei joo. Hei, Ninu. Me kyseltiin seuraa. Hei, nyt sitten. God fucking damn, Ninu. Joo, jo, todellakin tuut messiin joku kerta. Neiti Punainenkin saa tulla. Discordissa kyselin. Ninu, sinä sanoit, että sinä ensin heittelet kissoja ympäri maailmaa ja sen jälkeen teet paperitöitä. Niin, perkele. Niin. Ihana, Ninu. Kun kyseltiin, että tulisiko kukaan huomenna. Eli kyllähän me vongattiin mutku perkelettiin kanssa. Ai saakeli. Aina pitää ehdotella. Ihan pikku hetki, kuulkaa. Luetaan tästä näin nyt kaiken kansan kuulen. Hetki. Ei tässä ole mitään duopelejä. Tää on vaan kun ei ole kavereita. Ei meillä mitään kavereita ole. Päätä särkeä, huomenna pitäisi olla kirjanpidot illalla valmiit. Eli oletimme, että sinä teet töitä. Ai, huhhuh. Kyllä tänne pääsis, jos tulisi, vaan ei nää oo mitään duopelejä. Mehän kuollaan, kun mä kuolen koko ajan. Nää on ihan neljälle auki tää servo. Kyllä. Joo, ei hätää, ensi kerralla sitten. Mitä me mennään? No en mä tiedä, meillä ei ole tavaraakaan, kun sä et ole laittanut, kun mulla on 70 jotain dollaria. Voi luoja. Ollaan kaikki oltu oletettuja. Ollaan. Ai saatana, joo. Kyllä tänne saa pelailla tulla, joo. Täytyy huudella sinne yleiselle puolellekin sitten, jos ei tota kollaapista kuulunut. Otetaan Willow Street nyt vielä kerran ja that's it. No right. Niin, neiti Punainenkin näkee sitten nämä huutelut. Oh god. Mennään! Haijaa. F. Oi, ei se ollutkaan F. No, napit on sekaisin. Joo, et sä nähnyt mitään joo, kun se oli toisella puolella. Täytyy huudella sinne yleisellekin sitten. Oletko sä lähis meidän Discordissa mukana? Jos et ole, niin mene. Oletko lähis lähihoitaja? Oletko sä kirjoittaa, saatana? Siinä on linkki, siitä vaan sitten sukkana sisään. Mä en tiedä, mikä tyyppi tää on. Shelley Brown. Shelley! Ai niin, tää meni nopeasti viimeksi. Joo. Shelley Brown. Pop. Täällä on taas luu samassa kohtaa. Aha. Shelley Brown. No katos perkeles. Ovi auki. Mikä tumps se oli? Shelley Brown. Täällä on säkkimerkki lattiassa alhaalla. Älä koske siihen. Shelley Brown. Irti siitä bro, Shelley Brown. Irti! Shelley Brown. Brown. Brussels. Joskus mukaan ilman, että on striimi, olisi kiva. Joo, kyllä sekin käy tota, mutta se on, kato, kun sen verran vähän aikaa on striimailla yleensä, niin melkein kaikki menee striimiin. Shelley Brown! Are you far? Shelley Brown. Is this your room? Shelley Brown. Shelley... Täällä on ainakin... Brown. Hei. Hei. Täällä on heitelty ainakin tavaraa. Shelley Brown. Look at it. Won't you just look at it? Oho. Oho, katos. Is this your room? Is this your pensseli? Mikä suti hän onka? Shelley Brown, oh Shelley Brown. Shelley Brown. Täytyy tehdä sinne Discordiin joku semmonen tota oma puoli sitten. Pasmo seuraa. Shelley Brown. Heitteli jotain. Missä?
Onhan tälläs vasar. Op! Op! Katos perskeles. Hei! Tässä! Tässä? Seli Browni. No, lähetään tää käytävää tutkii sit. Oh god. Is this your room? Are you close? Closer. Are you old? Hiljasta. Are you young? Shirley Brown, oh Shirley Brown. Joo. Paska seura. Joo. Haetaan vakavasti paska seuraa. Eiku faska seuraa. Faskalle. Toika menee jo vähän sellaiseksi. Shelly Brown, Shelly Brown. Ai ja oho. Älä dippaa noin syvälle. Eiku. Hohoho. Mennään. Captura poto. Parabolic microphone. Ota sää se parabolinen piprofoni. Mä en saa käyttää, mä koskaan käyttänyt. Ilmoittaudun, täytän kriteerit. Se on helvetin hyvä. Eiköhän meistä kukin omalla tavallaan faskat kriteerit. Ai saatana, mä pelästyn. Lopeta tollanen köhiminen. Shelly Brown. Näkeeks kukka mitä kamera saa? Shelly Brown. Täällä mitään kummitussia ois. Tussi. Sinnekö sä? Okei, sä viet sinne. Mä jätän tähän niinku sinne päin. Mä jätän tähän niinku sinne päin. Haja. Shelly Brown. Brown. Oho. Mitä sä heitit? Ja miksi? En mä heittänyt mitään. Ole sä vihane. Häh? Eikö se kummitus? Heitti jotain jossain. Shelly Brown, älä... Jäi! Ei oo todellista. Ei oo katava peli, hei. Kato, menin hei sentään tonne taakke. Osaasin vaikka mitään nähnyt. Shelly Brown tuli täältä. Täältä se tuli. Iskällä on varmaan kivaa pelaa mukaan. Et ihan senkin takia se faskaryhmä olisi ihan hyvä perusta. Ai, no ainakin on viihdettä jos se mulle. Oi, iskä hoitaa. Köhö. Uhuh. Jaha, hilipiti hippaa meni. Tilipiti tippaa ja hilipiti hippaa. Se onkin ensimmäinen todiste aineisto. Noin, taas vähän kokista tässä on tällässä. Ei me mitään dotseja näkyisi. Mitä dotseja? Mä dotsit näkyy, mutta ei me mitään no, orbeja näkyisi. Sitä mäkin. Ihan kun tuu kädet heiluu tolleen. Tuulessa. Aito riimeri kuolee ekana, niin voi keskittyä jotain chatin kanssa. Joo, sen takia mä kuolenkin aina ensin. Daddy ui. Olisin kysynyt, olisiko Morbo halunnut pelaa, mutta sä eipä sitä. Se taisi lähteä meneen nyt, kuule. Oh god. Mene nyt takas sinne. Ei näy orpe. Mene takas sinne. Tee jotain järkevää. Ton mä nyt hylkään, mä en jaksa leikkiä sen. Oliks meidän kirja? On kirja, siellä. Aina on kirja, jos mä oon mukana. Hän ei oo mitään oppinut taas mistään. Onks tää sen tiipäkäs juu? Ollaan lämpötila siellä. Daddy bag. Daddy bagäys.
D-bag. Christ compels you. D-bagäys. Ai ai ai. Tossa olisi tolluu. Mä en nyt jaksa kuvastamata mukaan. Oh god. Sinne meni meidän rahat. Kaikki meidän rahat meni sinne nyt, hei. Okei, nyt sitten tota, mitäs mä heitän hälle? Hei, kaveri menee nelivetoon, hei. Hei, hei. Vähän täysiä vielä. Uppopoijopoijo. Okei, se... Oho. Kaikki tavarat lentää. Tota, saaks mä otettua tosta nyt jotain? Mihin se iskä meni? Toivottavasti tonne. Ei vittu, se kuoli. Haijaa! That's all, folks. Tästä on yhtään mitään. Terve! Okei, terve. Mikä vittu on Taije? En mä tiedä, miten se löysi, mutta vaikka mä olin niin kuin toisella puolella taloa, ennen kuin se pääsee yläkertaan. Se tuli ihan perkeleen nopeasti nelivetoon. Se tuli sieltä ensimmäisestä huoneesta siellä alhaalla. Joo. Okei. Okei. No can do. Ainakin me yritettiin, varsinkin minä. Jep. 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 Menkää pelaamaan keskenänne. Kelatkaa keskenänne ja meidän täytyy se paskaryhmä perustaa tonne Discordiin. Kiitoksia iskälle. Eikö se ole se, ketä ei voi piiloutua? No, en tiedä. Voi olla. Ihan outo mulle. Kiva. Mut mikä järki siinä on? Pitääkö se vaan juosta karkuun? Voi... Tota, kun lähet juoksemaan, kun se lähti ihan täysillä. Niin. Okei. Okay. No täytyy katsoa, mikä se on. Alright. Okei, okay, bye. Bye. Kitties, bye. Pääsinkö tästä niinku bye, missä mun... Oh god. Hiiri hävis, hei. Hyvä. Oli ainakin viihdyttävää, jos ei muuta. Pistetään hei tota raidi pystyyn. Pistetään kurpitsa raidi pystyyn. Menkää kattoo hänen jutskuja. Tulee sä sieltä nyt ihan tolleen törkeästi. Tulet kuule nyt tänne. Kiitoksia katsojille. Ja tota, otetaan taas uusiksi. Pistetään tota kurpitsalle raidi. Ja minä kiitän ja kumarran ja ensi kertaan sitten siitä lähtee noin. Yes. Bye!